Mut ootteko katton Simpsonit-sarjasta jakson? Himo läski, Homer siinä esiintyy. Koko Simpsonit perhe, eli myös Bart Simpsons, Homer, poikafanit saavat nauraa ja naurattaa. Se tietty myös, vaikka Homerin läski. Kuteet ja muut kannattaa katsoa nopee. Himo läski, Homer on Simpsonit-sarjan jakso, joka esitettiin sarjan 7. tuotantokaudella. Jakson päähahmona on Homer, josta on tullut Himo läski, mutta kuitenkin jaksossa esiintyy koko Simpsonien perhe. Jaksossa siis esiintyy myös Bart Simpson, ja tämä saa Homerin poikafanit nauramaan. Myös Homerin käyttämät läskikuteet ja muut ovat vedonneet yleisöön. Naurettavuutensa takia etenkin tämä jakso on kriitikoiden suosiossa ja päässyt useille elokuvat, jotka pitää nähdä ennen aina päivää kuolemaa listoille. Ootteko muuten kattonut Simpsonit-jakson, jossa Homer Simpson lihoaa? Himo läski Homeriksi jaksossa esiintyy myös Bart poika. Jos oot Bart-fani, niin myös Bart poika on mukana. Toki myös koko Simpsonit perhe kannattaa katsoa nopee. Jakson alussa Homer kuulee Yhdysvaltain kohdasta. Sen mukaan yli 100 kiloa painavalle työntekijälle on järjestettävä mahdollisuus etätöihin. Seuraavina päivinä Homer päättää lihottaa itsensä sopivaksi muutamilla ponnistuksilla. Hän onnistuukin ja siksi voi pitää yllään ainoastaan muuta. Onnellinen Homer saa niminsä Springfieldin ydinvoimalan ensimmäisen etätyöpisteen. Homer tutustuu ylipainoisille osoitettuihin tuotteisiin, mutta saa myös kritiikkiä ulkonäöstään. Lopulta Homer päättää laihduttaa jäätyä jumiin. Ihan ok, mut ootteko kattonut Simpsonit-sarjasta jakson? Himo läski, Homer siinä esiintyy. Koko Simpsonit perhe, eli myös Bart Simpsons, Homer, poikafanit saavat nauraa ja naurattaa. Se tietty myös, vaikka Homerin läski. Kuteet ja muut kannattaa katsoa nopee. Ootteko kattonut Simpsonit-sarjasta jakson? Himo läski, Homer siinä esiintyy. Koko Simpsonit perhe, eli myös Bart Simpsons, Homer, poikafanit saavat nauraa ja naurattaa. Se tietty myös, vaikka Homerin läski. Kuteet ja muut kannattaa katsoa nopee.